Oh-oh. Lempisanasi. En voi sanoa sitä ääneen tässä. Ja enkä ole ylpeä siitä, että se on mun lempisana. Sana, jota inhoat. Se on se mun lempisana myös. Mikä saa sinut kiihottumaan? Sinä. Mikä sammuttaa kiinnostuksesi? Sen täytyy olla se mun lempisana myös. Mitä ääntä rakastat? Mitä ääntä? Se on mun mielestä siisteintä, kun tulee kevät ja sit kun aamuisin sä kuulet sen linnunlaulun. Tosi kornia, mutta sit tulee mun mielestä hyvä fiilis. Sit on niinku selvittänyt sen pimeän ajan selkeästi. Joo. Mitä ääntä inhoat? Herätyskello, yök. Lempikirosanasi. Sanotaanko se nyt ääneen? Vittu. Se on myös lempisana ja inhokkisana. Ja kiihokkeen tappaja. Mitä ammattia harjoittaisit, jos et olisi tanssija? En mä tiedä edes, onko mä vielä tanssia. Mä oon tämmönen sekatyöläinen. Varmaan harjoittaisin silloin mä varmaan olisin laulaja. Toivottavasti. Mitä ammattia et haluaisi missään tapauksessa harjoittaa? Äsken oli niin puhelias taksikuski, että varmaan se taksikuski. Ihailtava ammatti sinänsä, niin kuin, taksit on tärkeä asia, mutta sen ajaminen voi olla melko raskasta. Jos taivas olisi olemassa, mitä haluaisit Jumalan sinulle taivaan porteilla sanovan? Tervetuloa.